Mitä vittua? Tervetuloa. Me pelataan jotain vitun Getting Over It rip-offia, koska meillä ei ole tarpeeksi rahaa ostaa hyvää, oikeeta peliä. Niin me pelataan nyt tämmöstä jotain goofia Roblox-peliä. Koska miksi ei? Tässä voi... Tää on varmaan ihan... Oi, mä tiedän ton lamppukohan takun nyt. Tää on ihan... Me ollaan pelattu tätä aikaisemmin, ja tää on varmaan hermoja raastavampi. Tää on yksi ärsyttävimmistä peleistä, mitä mä oon ikinä pelannut. Kanellekin varmaan tuu kattoo tätä. Ihan sama. Vittu. Seuraavissa videoissa ehkä tulee olemaan minun POV. No. Ehkä. Tässä videossa siis on vaan mun POV. Koska hän ei saanut nyt hänen kuvaussoftaansa toimimaan. Hasu OBS ei toimi. Meillä on siis varmaan paskimmat mahdollisimmat editointisoftat ja kuvaussoftat. Tai no, OBS ei ole niin paska vissiin kuvaussofta, mitä mä nyt itse ymmärsin. Ja, mut... Monenko saakelikkää? Vai jossain talossa? Vittu. Vittu. Miksi mä osaan päästä tosta nyt ohi? Vittu. Noniin. En pääsin tähän. Vittu. Ei. Ja mä en siis tajua tän pelin fysiikasta kauheasti sit mitään, että vähän vaikea päästä mihinkään tässä pelissä mulle. Ei. Oi vittu. Niin älkää olettako sitten mitään lapsiystävällisyyttä oikeesti. Okei. Ei! Toivotaan niin. Melkein pääsin. Ei melkein tohon taloille pääsin. Mä pääsin. Pääsitkö sä melkein? Häh? Mä pääsin valoille. Nice. Eka kertaa ikinä. Sun pitää vaan vaalijumppa, niinku sun pitää vaan heiluttaa sitä vasaraa ja saakelin nopeasti. Ei. Understandable. No. Voi vittu. Tää on hyvin ärsyttävä. Ja tässä pitää keskittyä. Koska mä en itse tykkää tän tyyppisistä peleistä kauheasti. Musta tuntuu, että ainut syy, minkä takia tätä videoa voisi edes katsoa, joku on vaan se title, mikä tässä tulee olla tässä videossa. Paskotan hermoja. Joku sen tyyppinen todennäköisesti. Jos legit voi varmaan saada skinejä. Tässä voi saada skinejä saakelin potille. Niin. Jos sä läpäiset tän pelin tarpeeksi niin. Kertaa. Paras on 50 voittoa. Se ei etäpeli ei edes kerro, mitä sä saat, jos sä vetää 50 voittoa. Niin. Se vaan silleen, että lol, miten jos se onkin vaan silleen, että haha, XD sä et saa mitään. Sä oot tän vitun badgen, mutta et niinku vittu sit. Kun me saadaan eka voitto, niin me voidaan mennä johonkin Frozen Lava-mäppiin. Vittu, mä en oo menossa mihinkään. Eka voiton jälkeen. Mä en oo pelaamassa varmaan tätä ikivoittoa asti edes. The Secret Hideout. Rasse, mun skillit on downgradeannut. Mä tipahin ja nyt mä en pääse tokaan Ironeen. Mä pääsin siitä lamppukohdasta vihdoinkin pois. Musta tuntuu, että tää ei tule ole semmoista kirjoitusta katsoa teille, koska mä aion ehkä liikata tästä osia. Vittu. Ei jumalauta, mun käsi venyy tässä.
ehdottakaa tietenkin kommentteihin jotain pelejä, mitä te haluatte nähdä, me pelataan. Kunhan ne ei maksa. Niin. Tai kunhan meillä on ne jo. GTAta voi, jos... Ei. Ei multa... Niin. GTA persäilyy. Me pitää tehdä compilation, Ja ei mä en sit siitä. oo lataamassa mitään random pelejä jostain netistä, et vittu mä lataan ne Steamista jos jostain. Mä en oo mitään vittu. Mä en oo jollekin vittu sketchille nettisivulle lataa jotain saatanan pelejä. itch.io. Kun mä melkein latasin jo viruksen pari kertaa. Tälle muualle vuotta vanhalle koneelle. Vai onks tää? Ei kun tai no tää on ollut just about vuoden mun käytös. Auttakaa mua. Vittu. Onko se siinä talolla? Se on tässä talonsa kiinni, tässä sinisessä paskassa. I don't know. Tässä jos on nämä metalliset, tai jos on tää metalliboksi alussa, sit sun pitää hypätä siitä päältä johonkin. Niin siinä on ne tikkat, niin mä en oo päässyt siitä Ei tässä on mitään pidemmälle. tikkaita. Ja no periaatteessa on, mutta periaatteessa ei. No se ihme juttu, missä sun pitäis Jos nää olisi vingailla. niin nää on ihan vammaiset. Ja ne on vaan vammaisesti pistetty. Siis kuka suunnitteli tän pelin? Tän Roblox-version siis. Niin, siinä oikeassa. Joku treessä sen IP mulle nyt. Toi vitsi IP-träkkä. mulle. Koska... Mähän en ikinä treissas kenenkään IPtä. Se yksi päivä. Joo, meidän friendin treijas meidät. Se ei tullut pelaa meidän kanssa yhtä peliä, niin mä treissasin sen IP-osoitteen ja sit mä joo. Pieni Sä menit sun kaverisynttäreille. Niin. Koska... No mut sinä voisit mennä nyt kostoretkelle kohta. No en mä pysty, kun se on blokannut mut kaikkialla. Niin, mut jos Jopa mä annan sen IP TikTokissa. sulle, niin se pystyy mennä ei se pysty sua IRL niinku blokkaa. Pois. Pääseekö se tähän? Joo. Siis jo. Nyt te Ne. saatte nähdä miltä se näyttää. Siinä se on. Ne. Se on hattumies. Joo, hattumies. Me tullaan myös varmaan jossain kohtaa pelaa täällä Only Up Blocksia. Jota me ollaan myös pelattu Me voidaan jo. vaan ladata Only Up, mutta okei. Eikö sä... Sekin maksaa. Sekin maksaa. Niin. Mä muistin, että se ei olisi maksanut. Ei, ja se on multiplayer, se Roblox-versio. Joo, toisaalta se. Mut siihen se sit meidän pitää kyllä saada sit sun POV, koska se peli on hauskemman näköistä. Mä oon oikeesti hyvä siinä. Mä oon hyvä. Joo, et sit Mä en pystyy ole- niinku sitten saada jotain juttuja, mitä pystyy oikeesti nauttia kattoa. Kun musta tuntuu, että jos nyt tähän mennessä joku vieläkin katsoo tätä, niin vittu mä oon onnessa. Niin. Ei! Ei! Vaan näen, kun sä tipahat. Se on niin lähellä. Niin lähellä, mutta silti niin kaukana. Ei, vittu. Kattokaa tätä Onko slideria sekin tuolla tästä päässyt oikealla. tästä Kattokaa tuolla parkourista? slideria tuolla oikealla. Me ollaan noin alhaalla. Ei! Mä tipoin valokohti just. Aha. Eiköhän tää video olisi kohta jo tässä. Mm. Mä oon pelannut En tätä enää 16 minuuttia. Tätä
tätä vitun 16 minuuttia. Joo. Tätä paskaa peliä. Rekordi on kestänyt jo kohta 17 minuuttia. Miten? Mä en tiedä. Aika kuluu nopeasti. Mä pahoillani. Sellaista se elämä vaan on. No 2 sekunnin Hauska päästä me fakta, jos sä kuollaan. elät 100-vuotiaaksi, niin sä tyyli elät vain jotain 3 miljardia sekuntia. Ei. No varmaan 2 miljardia sekuntia. Et sä ihan. 1. Et sä ihan 60. Vittu 6 vuotta ihan. Et sä ihan 60-vuotiaassa. Ja tästä tällä kertaa mun puolesta mä lähden. Tipuin ihan alkuun. Tiedättekö te? Oh! Mä tein apina ääniä. Melkein. Ei! Mickey Mouse! Vittu, miten tosta kuuluis päästä? Ei ku vittu, ei. Miksi näin? Miksi tää peli pakottaa mut? Ei! Joo, tää taisi olla tässä. Okei, anyways. Se on siis tässä. Moi moi. Mä en jaksa tätä vitun peliä.